Remo täällä ja tämä on kakkosdivisionan huipennus toivottavasti. Yksi piste, se nyt tuntuu suuremmalta kuin koskaan. Mutta täällä kakkosdivarissa siis etenemiseen ykkösdivarin vaatii yhden pisteen. Ja se pitäisi saada kolmesta pelistä. Siitä tulee tiukempaa kuin sitä voisi uskoa. Jengi on sama taas. Mä nyt koitan rakentaa tätä pysyvyyttä tänne. Silleen, että mä en muuta mitään, kun se toimi edellisessä episodissa, niin kaiken järjen mukaan se pitäisi toimia nyttenkin. Mut se, sen sijaan mitä täältä nyt voi jotain uutta kaivaa, niin täällä olisi parit paketit. Nää on EA:n joululahjapaketit, mä ostin ne on jo umpeutunut tässä vaiheessa, mutta mulla ei ollut niinku aikaa avata niitä ja ottaa niinku talteen kuin vasta nytte. Joten otetaan ne nyt talteen. Täältä tulee Scandella Müller Gionta. Ja mä en saanut käännössä mitään uutta, koska kokoelmavideot on gone. Ja näistä tuli vaan jotain niitä rippeitä hirveästi sopimuksiin. No kai niitä nyt sitten käyttää. Ei muuta. Ei siis. Jos tehnyt kaikki kokoelmat, niin on kyllä aika epätodennäköistä, että näistä paketista olisi jotain oikeasti saanut. Mutta täällä on vielä tää toinen kuitenkin. Sitten tulee McDonald ja pari losinäijää, jotka mulla oli myöskin. Ja hyvä sijoittuminen itse asiassa. Viimeisen myyti 5 tonnia, ton voi käyttää kylläkin. Ja sit yksi tommonen sopimus. Mut muuten mä en taaskaan tehnyt näillä yhtään mitään. Aika moni sai varmaan parempaa kuin minä, mut mun pakettituuri on sitä mitä on ja anti olla sitten. Joten mennään peleille, ei kun mä en mene tuolta laittaa sitä maalivahtia sinne, koska nyt koitan vaan pelata ja sit mä otan sen kakkosmaalivahdin pois sieltä, koska nämä videot tulee niin paljon myöhässä siitä, että mitä mä oikeasti pelaan näitä pelejä, niin mä koitan pitää tämän tiimin silleen, että tää ei kauhean moni pystyisi koko ajan kattelemaan, koska sit siellä on niitä päivityksiä, jos on jotain päivityksiä, niin kuin esimerkiksi toi Nashin Movember. Mä otin sen sinne joku 2-3 viikkoa ennen kuin se video tuli ulos, niin sillä pohjalta. Ja se löysi mulle vastustajan kakkosdivarin jänskään matsiin. Ja tämä kulkee nimellä Sisakki HC Raiders, silloin Prince Albert Raidersin toi logokin siinä. Mut sit siinä on Chicago Pirates, siinä on Pavelski, siinä on kapteenina se. Antaa tulla täyslaidallinen, silloin O'Reilly. Tää koittaa rebound taktiikkaa. Se pystyy, se tajuu, sitoo itsensä laitaan. Se koita tulla jollain, että sukkarilla on Myersille, ok. Täällä on kyllä tosi aggressiiviset nämä botit, mitä ihmettä. Ja mitä mä teen? Oli kyllä ei, jos ei olisi tullutkaan. Tää on vetänyt mua koko erään silleen kuin kissa ja hiiri sen laidan kanssa ja mä oon vaan seurannut sitä sen pelissä. Silloin 9. 9, joka pääsi koko kentän läpi. Mitä tossa pitäisi tehdä? Mä en sano yhtään hyvää paikkaa vielä. Ai, siinä oli eka hyvä paikka. Ja sit se näyttää tommoselta, että sit sieltä tulee joku ousi takapäin. Näin! Karvausta nopeilla äijillä läpi sieltä. Kadroi, mitä sä teit tossa? Näittekste ton, mitä se Kadre teki tossa. Ja sit se johti vielä ton näköiseen maaliin. Ois nyt tehnyt edes hienon maalin siitä. Se oli vielä niinku tommonen ihme pukkarimaali tähän ihan loppuun. Kiinnostaa. Se osu kivasti just siihen. Joo, näkyy tätseistä, että vie, mutta missä se paikat, kun kumpikin puolustaa niin hyvin ja tullu vaan yksi virhe käytännössä mulle, mutta silti se johtaa. Ehhe! Mitä tossa niinku pitäisi tehdä enää tossa vaiheessa? No niin, armon aika lähestyä, mut menee se yksi ottelupallo sieltä. Vaikka mä oon pelannut mun mielestä ihan riittävän hyvin. Yksi virhekö näissä peleissä on liikaa näköjään? Ei mennyt, kun silloin tolppasit. Okei, laskekaa virhe vaan tilille sitten.
Yes! Loistavaa. Ihan nolla kulmasta tuonne lirutuspaska. No, snipe siitä keskeltä, niinku silleen, ihan kun noita olisi tehty aikaisemminkin mulle, mut kun mä en oo tehnyt vielä yhtään. Ei tuo! 26 sekuntia. Chattenkirk ottais nyt haltuun sen kiekon. Ei mennyt se syöttö läpitte. Ei mennyt tuokaan. Ja näin se on, että mulla on ottelupallot vielä 2 peliä. Tän jälkeen, kun täällä ei mikään riitä. Ansaitsi voittonsa, siis nois tätsit on ihan täys jyräys. Kaiken kaikkiaan. Later. Mut kaikesta huolimatta, kaikenlainen yritys tullaan lopulta palkitsemaan, jos vain jaksaa yrittää. Tää pausak on ihan brutaali. Ehkä jos mä nostan sen kapteeniksi, niin se vähän parantuisi. Kun en mä nyt näitä ketjuja jaksa hajottaa. Että mä pistän Nashille varakapteeni. Vastustajan gamertäki on Kostitsa Pete. Sillä on Drew Doughty. Sillä on Anaheimin vieraspaita ja tää on joku tsekkiläinen. Tai joku slaavi. Segui. Tolppa number one. Tää on kyllä mun mielestä, en sano mitään. Pidänpäs pääni kiinni ja heti tulee jää. Tää huitoo jaksaa. Mä tiesin, että sä menisit peittää sitä syöttöpaikkaa ennemmin. Ja näin 1-0. Tää koukkii kyllä aika paljon. Ei vaan auta, se vaan tulee sieltä se poikittaissyöttö. Ja se oli vielä alivoimamaali. Jos te kelaatte taaksepäin, niin kyllä te huomaatte, että mä teen sillä Forsbergillä, kun mulla on Forsberg hallussa, niin teen sillä virheitä. Meidän yrittää taklaamaan ennemmin kuin... aika tasaista. Se on 2 vetoa. Miten siitä lähti noin huono veto aikaiseksi? Noin, jee! Yeah. Mitä se menikin? En mä tiedä miten. Nyt pitää jatkaa keskittymistä. Yes. Hyvä. Kylläpä Vyrbatan Movemberilla on nopeet käet. Meillä on molemmilla Dubnik maalissa. Lisää rystyi. Hei, se on muuten Kuznetsovin eka maali. Vihdoinkin. Mut nyt tuntuu, että nyt tää kyllä näyttää, että se olisi vähän... Ei. Yllättävän tasaisen jatkuu. Ei tää vetää tosi vähän. Onks mä jo noin varma voitosta? Bug. Ja lisää rystyjä. Ja lisää rystyjä. Ei tää mennytkään. Ei. Ei ehtinyt tekee legit vanhanaikaisesti. Siis, näin yhteenvetona ei tää jätkä paljon tässä pelissä aikaan saanut, että... Monta jäähyä noista X:n painalluksista kylläkin. Paljon heikompi kuin se edellinen. Miten vois kuvitella, kun nyt kuulemma näitä vastustajia haetaan vaan sen saman divarin sisällä, niin miten voi olla yhä näin isot tasoerot? Älkää uskoko tuota hyökkäysala-aikaa, siis toi nyt ei tällä kertaa kertonut oikein mitään. Mä saan yhden armopelin. Mahdollisuus voittaa mestaruus, mutta ei sillä oikeesti mitään väliä tässä enää. Mä voitin
tämän suuren haasteen ja nousen ykköstivariin. Tää vika peli on ihan kosmetiikkaa. 25 osaa siihen tarvitsi, että pääsee edes ykköstivariin. Ja ties kuin monta kuukautta. Mutta tämän pelin jälkeen se tulee ole tosiasia, ihan sama mitä tulee käymään. Porominkki. Tää on siis suomalainen. Silloin Johnny T. Ja Detroitin paidat ja logo. Miksei tota muuten Nashville näy varakapteenin merkkiä tossa? Koitetaas. Tämmönen. Okei, tää lähti vähän tunnustellen. Se voitti aloituksen, se katteli heti siihen alkuun, että kukas täällä vetää sitä kuuluisaa trappia ja jotain. Mä vaan tulin sieltä. Nash päädystä päätyi one-timeen. Hei! Toi näyttää tutulta. Tommosia paikkoja ei paljon tuu. Ja niistä kun onnistuu missaamaan ja ottaa vielä jäähyn päälle, niin... Kyllä, se on loistava tunne. Tää on taas näköjään näitä pelejä. Pitäis vaan vetää noista. Dubnik, mä ymmärrän, että toi saattaa näyttää sun mielestä hienolta, mutta se ei oikeesti oo. Oho. Ja 2-0. Pääsipäs läpi. Kerrankin Kadro onnistu. Oli silloin episodin alkupuolella lähes kokonaan sen syytä, että ei ehkä nouse edes ykköstivariin. Oi mun ihan ensimmäinen kilpisnaippi ikinä. Eikä se ollut semmonen kunnon kilpisnaippi, kun mä vedin sen noin taakse. Loistavaa. Nää on nyt ne kolme elementtiä, millä ykköstivarissa menestytään. Mulla on yksi one-timeri, sit mulla on läpiajo, sit mulla on kilpisnaippi. Mitä mä oikein olin niinku sen perässä silleen, että mitä mä ihmettelin, miksi sulla on se X pohjassa. No ehkä siksi siellä oli joku ihan vapaana siellä maali edessä. Ei noista näe mitään, kun näillä on nää valkoiset paidat, että missä ne ukot liikkuu siellä. Mikä kukas täällä välittää? Liru, okei, nyt päihin laittaa mun hälytyksen. Pomppii se nyt sillekin. Mä vaan ihmettelen tässä, että tää peli ei oikeesti edes puolessa välissä vielä, että mitä mä teen. Oho, mä pääsin läpi sieltä. Enpä tehnykään. Jee, siellä on taas. Lasketaanko toi niinku lämärisyötön jatkeeksi ja sit siitä tuli maali. Hei, tossa oli bugi näittekö. Aika selkeä johto tässä vaiheessa. Eikä ja tuntui niin kovalta. Ja tää on vaan tämmönen. Joka silti näyttää vievän peliin, jota mä johan silti 5-2. No ehkä se vaan... Ehkä siis ei oo ollut paineita, niin siksi on voinut pelata semmoista peliä, mille ei oikein mitään väliä, sit se näyttää tämmöseltä. Hehehehe, mä tiedän ton tunteen. Ei se nyt vaan mene. Lundqvistil vähän huono päivä. Voi on se kokonaisuus vaan 3 pykälää parempi kuin Duhnikilla, mutta pituutta onkin sitten taas sen 5 tuumaa vähemmän. Toi näytti jo jänskeltä. Nyt sillä Nashilla on sitten se varakapteeni merkki. Oho. Ja sit se saa jäähän sit. Laiskaa on, mutta toimii. Bousak teki maalin. Uskomatonta. Ja näin. Lopulta jotenkin, en tiedä, mutta siinähän lukee ihan selvästi, että mitä tapahtui. Ihan kivat fyrkat siitä ja noin se pamahti. Jihuu, vaikka se lopulta oli niinku statseissa vähän dominoivampi osapuoli. Mutta mä en ottanut yhtään jäähyä, koska miksi mun olisi pitänyt, ei mulla ollut mitään paineita, niin miksi mä olisin lähtenyt turhaan jäähyilemään tuossa. Philip Forsberg, hat-trick. Ja tää oli matka mestaruuteen osa 25.
Ja vaikka mä nyt hävisin yhden pelin, se oli kyllä ihan kova ei, mutta kaiken kaikkiaan niin onnistuin omasta mielestäni tässä. Ja osat 2, 6, 7, 8 ja 9, se tulee olemaan ykkösdivariekasta kaudesta ylipäätään, jos mä pääsen lähelle sitä mestaruutta, niin se olisi ihan hyvä. Rekordi 66 peliä, 60 voittoa. Viime vuosina, NHL 14-15, pääsin kolmosella. Mä pääsin ykkösdivariin ekalla kerralla molemmilla kerroilla, niin kolmella tappiolla. Nyt niitä on tuplasti enemmän, niitä on 6. Joten siltä pohjalta ei tuo ole helppoa. Mut sen sijaan paljon helpompaa lopettaa tää video vaan saman tien. Näkemiin, se oli siinä.